Hei ystävät, olen maailmankuulu puhuja, joka tunnetaan paremmin nimellä Jumalan suosikkilapsi. Tänään puhun tupakoinnista. Miksi ihmiset tupakoivat, mikä saa heidät aloittamaan tupakoinnin, mitkä ovat vähemmän tiedossa olevat seuraukset, kuinka voimme yhdessä auttaa maailmaa pienellä vaivalla, joka tuo valtavan muutoksen. Jaan myös matkani. Ensimmäinen asia, joka auttaa tupakoitsijoita, on ymmärtää heidät täysin, mikä sai heidät aloittamaan sen, sai heidät jatkamaan ja sai heidät riippuvaisiksi. Vain ymmärtämällä heidät voimme auttaa heitä. Hekin ovat ihmisiä, joilla on poikkeuksellinen lahjakkuus ja tarvitsevat vain vähän tukea, oikealla tavalla. Ihmiset alkavat tahallaan tai tahtomattaan, uteliaisuutta, stressiä, olla outoa, tahallaan satuttaa tai miellyttää jotakuta, haastaa tai uskaltaa, esitellä tai näyttää siistiltä. Kun he alkavat, he tuntevat olonsa korkealle ja nauttivat siitä, koska nikotiini vapauttaa dopamiinia, joka saavuttaa aivot ja saa sinut tuntemaan olosi onnelliseksi, auttaa keskittymään ja antaa sinulle enemmän energiaa. Taajuus lisääntyy monista syistä, joko iloisista tai surullisista, juhlista, tapaamisista, tilaisuuksista ja niin edelleen. Pikkuhiljaa he alkavat tulla riippuvaisiksi. Kehittää halu, äärimmäisiä tunnelmia, tupakkaa jokaisen aterian jälkeen, kerran tunnissa, 2 päivässä ja niin edelleen. Jokainen tupakoitsija tietää sisältäpäin, että siitä on haittaa, olipa kyseessä yksittäinen hengittäminen tai paketit päivässä, mutta he eivät pysty lopettamaan tai eivät vain halua lopettaa sitä. Nopea fakta, jokaiseen pakkaukseen on painettu tupakointi tappaa, me tiedämme, että se vahingoittaa keuhkoja, aiheuttaa syöpää, mutta yleinen asenne on en kuole, koska jokainen tupakoitsija ei saa syöpää, sydänkohtausta, aivohalvausta tai hengitysvaikeuksia, diabetes, hammasongelmat, näönmenetys, hedelmällisyysongelmat, varhaiset vaihdevuodet tai jokin vakava sairaus. Heistä tuntuu, että minä olen onnekas, mutta he ovat väärässä. On aika ymmärtää, että joka kerta kun tupakoimme, haitalliset kemikaalit pääsevät keuhkoihin ja leviävät kehossamme. Ne voivat päästä aivoihimme, keuhkoihin ja muihin kehon elimiin 10 sekunnin sisällä ensimmäisestä puhalluksesta. Ne voivat kulkeutua kaikkialle, missä veri virtaa, vahingoittaen kaikkia kehomme osia. Mitä riippuvaiset tupakoitsijat saavat, kun he tupakoivat, minulle se ei ollut mitään, ei sama tunne kuin ensimmäisellä kerralla, mutta halu oli olemassa. Itse asiassa siitä tuli vain yksi tapa tappaa aikaa, poltamme, saamme hyviä ideoita, mutta emme pysty toteuttamaan niitä, koska aivot ovat jo liian vaurioituneet. Nyt kerron tarinani nopeasti. Syntynyt kunnolliseen keskiluokkaiseen perheeseen, opiskellut yhdessä Intian parhaista kouluista. Pysyin kaukana tupakoitsijoista yliopistoaikanani. Eräänä päivänä, kun olin 19, eräänä iltana ystävän luona, olimme 5-6 kaveria ja kokeilimme juuri tupakkaa ensimmäistä kertaa. Se antoi erilaisen korkean tunteen ja pikkuhiljaa aloin tehdä sitä usein. Siitä tuli vähitellen tapa. Aloin tupakoida tunnin tai 2 välein toimistollani pitäen lyhyitä taukoja. Oli aikoja, jolloin olin surullinen, iloinen, join, juhlin, kaikkea tupakka kädessä ja tuli aika, jolloin määrä nousi 40 päivässä, kunnes täytin 35 olen nähnyt oman perheeni tupakoitsijoiden kärsineen sydänkohtauksesta, aivohalvauksesta tai diabeteksesta. Olen varma, että en siirrä samaa sukupolvelle. Joten päätin lopettaa tupakoinnin. Tupakoinnin lopettaminen oli erittäin vaikeaa tai pitäisikö sanoa, että mahdotonta, he tapasivat huonosti kehoani. Mutta minä voitin, niin voit myös sinä. Tupakointiin menevä aika ja raha voidaan käyttää hyväksi itselleen tai yhteiskunnalle. Jokainen säästetty penni on ansaittu penni. Ansaitseminen on erinomaista, mutta järkevällä. Kulutuksella ei ole vertaa. Jokaiseen tupakkaan tuhlattua aikaa voidaan käyttää ajattelemaan enemmän ja toteuttamaan ajatuksesi. Niin kuin kylvä, niin leikkaat. Tee hyvää, tulet vielä paremmaksi. Houkuttele positiivista energiaa ja positiivisia fiiliksiä. Vaikka olisit miljonääri, tupakointi on helposti edullista, mutta vähennät Jumalan suurinta lahjaa, elämääsi, vaikka olisit kaiken, yritä elää ne muutama minuutti,
muutama tunti, muutama päivä tai vuosi sanomalla ei tupakkaan. Ensinnäkin kuinka lopetat, kuuntele sisälläsi olevaa lasta, joka on tukehtunut savuun, tunne hymy jokaiselle rakastamallesi ihmiselle, kun he tietävät sinun lopettaneen tupakoinnin, säästä rahaa, tee kehosi ja mielesi terveeksi lopettamalla, pelasta henkesi, pahoittelut, että vaivasit tupakoimattomia, jotka saivat heidät hengittämään savusi. Pelasta itsesi, pelasta toiset, rakenna parempi elämä läheisillesi. Tupakointi voidaan korvata purukumeilla, teellä, kahvilla, suklaalla, sitruuna- ja hedelmämhuilla, raailla hedelmillä tai muulla mitä tiedät, mikä on terveellistä eikä haittaa. Lopettamisen jälkeen tajusin, että vuosien aikana käyttämäni rahalla olisin voinut ostaa Rolls-Royce Phantomin. Jokainen menee jonain päivänä, mutta se, mitä he tekivät ihmisten parantamiseksi, pysyy ikuisesti, työskentele tämän asian eteen, sano ei tupakoinnille ja auta ihmisiä pääsemään siitä eroon. Jaa tämä video kaikille niille, joista välität, ja niin monelle kuin voit. Tänään kaikki eivät lopeta, mutta hitaasti monet tupakoitsijat lopettavat. Jos teet jo jotain hyvää ihmisten parantamiseksi, hienoa, lisää siihen vielä yksi asia. Jos haluat lisätä pienen panoksen yhteiskuntaan, olkoon tämä ensimmäinen pieni yritys pelastaa tupakoivat ihmiset, heidän rakkaansa ja lopulta ihmiskunta. Tehkäämme työtä tämän asian puolesta yhdessä perheemme hyväksi, kun olemme yhteydessä yhden äidin, äitimaan kautta, tehdä maailmasta parempi paikka elää. Läheiset ihmiset voivat varmasti antaa sinulle 5 minuuttia, saada heidät istumaan kanssasi ja toistamaan tämän videon. Ihmisille, jotka ovat fyysisesti etäisiä, jaa linkki ja pyydä katsomaan ja kokeilemaan olla hyvä ja tehdä hyvää. Tykkää, kommentoi ja tilaa, jos pidit ajatuksistani, äläkä vain pysähdy tähän upeaan asiaan. Kiitos. Tulee takaisin lisäämällä ihmiskunnalle. Yhdessä